Joo, sit tota sunnuntai-vlogi, ei paljon mitään uutta. Hain päivän Pokemonit päivän, Pokestopit jossain kohtaa päivällä muuten. Mä oon vaan ollut ja hengannut kotona. Nyt ei kauheasti mitään uutta. Katsellut leffoja. Ja sarjoja ja... Nyt totta kai syön ja muuta. Mutta tota... Melkein siinä, että mä oon suunnitellut tuossa seuraavaa viikkoa, että olisiko tämän spesiaalia. Mahdollisesti tulee, mahdollisesti ei. Parhaiten siinä selviää, kun tilaa mun kanavaa tai kun ei pääse katselemaan välillä mun kanavaa, että mitä tulee. Ja sitten totta kai muistakaa käydä katsomaan ne kanavat. Käykää tilaamassa niitä. Sosiaalisen median sivuja, jos siellä on, niin käykää katsomaan ne. Periscope en osaa sanoa, koska teen lisää. Mutta sekin on helpoiten, kun käytte tilaamassa mun Periscope-kanavan, niin näette, koska teen lisää. Totta kai muistakaa jättää kommenttia, tykkäystä, peukku ylös, peukku alas, tilatkaa kanavaa. Huomenna tulee englanninkielinen koko päivä vlogi. Jos sen tulee 10 tykkäystä, tulee lisää. Tiistaina tulee taas suomenkielinen koko päivä vlogi. Jos te haluatte näitä lisää, niin 10 tykkäystä siihen peukkua ylöspäin 10 kertaa, niin se tulee lisää niitä. Mutta muuten nähdään huomenna.